Iskä, kuka hän on? Ai hän. Hän on Nuskamuikkunen. Eikä oo. Hän? Onpas. Eikä oo. No onpas, herranjestas. No kun ei oo. Mä olen kyllä niin paljon muumeja kattonut elämäni aikana. Mä tiedän, että se on Nuskamuikkunen. Ei oo. No kuka se sitten on? Hattu mies. Sillä on hattu ja se on mies. Mitä muuten on nuuskaa muikuilla? Oot oikein, se on hattumies. Katsotaan, miten hyvin tämä juniori tunnistaa automerkkejä. Onko se valmis? Joo. No mikäs tää on? Kännykkä. Mikä tää on? Mösu. Mikä tää on? Pelkätä. Bemari, hyvä. Mikä tää on? Supavo. Mikä tää on? Sappi. Mikä tää on? Vapaa-volkkari. Vapaa-volkkari, hyvä. Mikä tää on? Pelkätä. Yes. Mikä tää on? Mikä tää on? Mikä tää on? Minikopperi. Minikopperi, hyvä. Mikä tää on? Äppi. Loistava. Mikä tää on? Kiia. Kiia, hyvä. Mikä tää on? Fortti. Fortti. Mikä tää on? Iskalla on Fortti. Iskalla on Fortti, joo. Mikä tää on? Kona. Kona. Mikä tää on? Honna. Hei kaikki, minä olen Seikkailumuksu. Arvaatkos, mistä minä tulin? No tosta takista päätellen roskiksesta, että Just sieltä! Mulla on vielä takki vähän märkä. Millainen sää ulkona on? No jos sun on takki märkänä, niin sit on sateinen sää. Onko pilvinen? Ei pilvinen, kun sateinen. Ei. Onko aurinkoinen? No ei nyt millään aurinkoinen, kun sateinen. Ei. Onko aamuusvainen? No ei kun sateinen! Mikä vaihtoehto on vielä käyttämättä? No se, että lopetat tämän pelleilyn, koska jos sä just tulit ulkoota sisälle ja sulla on takki märkä, niin se tarkoittaa sitä, että siellä on satanut vettä! Oikein! Muksu, isi on tullut sit yötyöstä kotiin. Ei saa sit häiritä millään muulla kuin tärkeällä asialla, okei? Okay? Juu, isi. Onko se edellinen yö vai seuraava? Mitä? No edellinen tietty. Me ei katso sun lempiohjelmaa nyt hetkeksi, isi nukkuu. Juisi. Herrat. Muksu, mikä nyt? Tiesitkö sä, että ryhmähau tulee telkkarista ihan oikeesti nyt? No en tiennyt, mutta mene nyt. Älä häiritse mua enää. Okei. Okay. Muksu, mikä toi liplotusääni on? Ai toi, se on meidän vesiputki. Se pamahti 20 minuuttia sitten rikki ja se on valunut vettä lattialle. Miksi et sä herättänyt mua, Muksu? Tähän on kauheeta! No mä olin se sanojeni mittainen Muksun mies, enkä häirinnyt sua yhtään millään tavalla. Totta, Muksu. Hyvin toimittu. Nyt ei kuulu, ihan niin kuin sä puhuisit messupakettiin. No nyt kuuluu. Tosi pikainen kysymys. Mitä mun kannattaisi hommata äitienpäivä lahjaksi? Kukkia. Ai kukkia tietty, joo. Olisiko siihen äitienpäiväkortti joku kiva hellittelynimi? Vompatti. Vompatti? Ootko sä varma? Ootko sä ite kutsunut? Kävikö sulla jotain sen jälkeen? Patti. Uskon. Ehkä mä en laita sitä. Olisiko sulla jotain lauluja, mitä voisi äitille laulaa? Ai 8? No laula se tai yhtä. Tähtänä, tähtänä, kiikuvu, patelurille. Tähtänä. Hei, tää on hyvä. Kiitos. Hei hei. Hei hei. Äiti, saahan Tana tulla meille vielä. Saatana, joo. Saahan Tana soittaa meidän ovikelloa nyt. Saatana tietty. Muksu, äiti suuttuu sulle todella paljon tämmöisestä pilasta! Moi Muksu, äiti. Mä oon poikanne uusi kaveri Tana. Muksu, hän on isi kukas sisään. Mutta äiti, saahan Tana hakea isi. Saa Tana. Hei isi tossa pihalla. Mä menen puhutin sisään. Oi. Tää on. Sä saisit oikein makeen punaisen pimpin, jos haluat. Okei, no mä otan pimpin.
Mitä ihmettä sä puhut täällä vertilleen muksulle? Nyt hullu ulos! Otaksä sit muksun isin pimpin? Vertti, mitä ihmettä nyt? Otan nyt mun rekaalimisen ja kaikki! Voi nyt. Saahan Tana tulla kans syömään pimpin. Saatana. Iskää, saaks Tana tulla meille? Kuka se on? Se on mun uusi kaveri, se on ihan paras. Ahaa. No saahan Tana tulla. Saatana. Mitä hittoa sä kiroilet täällä? En mä mitään kun saatana tulla. Nyt tulos täältä pilun rääkäsuu. Noin. Ei haeta mitään. Mua ei haeta mitään, olkoon selvästi hetken taas. Just täällä taas. Anteeksi herra, asuuks muksu täällä? Asuu. Kukas se on? Mä oon se uusi kaveri Tana. Ei vii. Tulin kylään joo. Koita arvata, mikä iske piirtää. Kuulokkeet! Oikein. Tosta lähtee jo. Kuulokkeet! No entäs tää? Mikäs tää on? Ötökkä! Niin, no se on ötökkä. Just oikein. Hyvä. Mikä ötökkä se on? Se on joku tommonen lentävä ötökkä. Se on ampiainen, kato! No just nää, ihan oikeet. Mitkäs nää on? Silmät! Ihan oikeet. Tohon tulee kulma, että tonne suuren nenä. Etkä se mennä suihkukoppiin? Älä laita suihkua päälle! Ei haittaa mitään! Ei haittaa mitään, iske kuivaa sun vaatteet ja sut... Isi! No, mitä? Älä vaan koske siihen levyyn, se on kuuma. Miks sä koskit siihen? Ei haittaa mitään! Ei haittaa mitään, pidetään kylmää siinä hetki, iskä soittaa Silvälle terveyskeskukseen. Seikkailumuks on kyllä hyvä ohjelma. Mikä ääni se oli? Muista sanoa, jos sulla tulee kakka, sulla ei oo enää vaippaa. Mitä haisee? Kakkasitko sä housuu? Ei haita mitään. Joo, sä oot näköjään kakannut kans lattialle ja seinään ja jotenkin kattoonkin. Ei haittaa mitään. Iskä siivoo kaiken.